everybody. This is What? Exactly this, man. Yeah, yeah, you managed to do it. Hello? Exciting, no? Huh? No? It's on, yeah. Yeah. Wow. The coolest supermarket. One of the best places ever in Sydney. You can have the cheapest beer of your life. Moro! Mitä toverit? Eipä ole nähty pitkään aikaan. Sen takia ajattelinpa kuvata tässä pikkusen videon tähän näin heti aamuun. Viimeisin meidän video olikin sellainen, että kyllä on perseestä tää työhaku täällä ja niin edelleen. Tää on semmonen mesta, missä rehellisyys ei todellakaan maata perin, vaan se joka on kaikista paskanaamassa. Sydney on ollut iso virhe meikä. En tykkää yhtään koko mestasta, aivan paska paikka. Sen jälkeen meikä on ottanutkin aikaa ihan itselleni ja viimeiset muutaman kuukauden tehnyt tämmöstä varastotyötä. Katsoin yhden kuukauden varastotyötä tuolla tosi persessä asti. Ja nyt on tuota viimeisen kuukauden ollut tuolla lentokentällä ajelemassa trukkia ja pakkailemassa lentokoneita. Että tuo on ihan kiva homma kyllä ollut. Ja siellä on viihtynyt ja mukavaa ollut. Kellohan on tällä hetkellä 3.30 aamulla yöllä. Miksi tää halutaan kutsua? Mulla on 4.30 työvuoro. Niin. Tämän viikon sunnuntaina vihdoin loppuu tuo hostellielämä. Vaikka on kyllä hostellissa ollut yllättävän hauska loppupeleissä elää. Paljon tullut tuttuja ja löytynyt semmonen buugielämä, että niinku on ollut tosi vaan innokas ja pirteä tekemään paljon asioita. Paljon asioita, kuten tällä hetkellä käveen punaisia päin. Ja onhan tässä tapahtunut vaikka minkälaista tässä viimeisen kuukausien aikana. Kaiken näköistä sotkua ja kuukausi sitten heitettiin hostellista pihalle tuolta Darling Harbourista. Sitten sinne suutuspäissä, niin eka koitin hakata sen työntekijästä, sen jälkeen koitin hakata sen sekuja. Sitten ne heitti pihalle ja oli siinä pihalla hetki, sniikkasin takaisin sinne sisälle sinne hostelliin, kun ne ei ottanut keycardia meikätä poissa, niin sitten puolen tunnin päästä kytäät tuli sitten hakemaan meikät nukkumasta sieltä ja niitä minä en sitten yrittänyt enää hakata. Mutta suutuspäissä ja kuunipäissä turhasta heittivät pihalle vielä silleen, että vähän vaan iloitsin turhista asioista. Kato, kun ukkeli käveli tuosta. Tervetuloa Sydney Central Stationille. Täältä me aina välillä lähden junalla töihin. Yleensä menen lähemmältä asemalta, mutta tähän aikaan aamusta ei lähde täältä vaan. Siis tuun tähän. Kello onkin sen verran paljon, että pitäisi ihan pistää jalkaa toisen eteen ja vähän ripeämpää kävellä. Ei olla myöhässä. Täytihän minä tuossa viikko sitten vuosia. Nykyään ritari 23V. Iso poika. Ja toissapäivänä poliisit pysäytti kadun, että mitä, mikä homma. Ja se kysyi, että oi mate, do you have a lighter? Tupaa kysytytti sitten. On nää poliisit täällä hurjia rentoja ja hurjia. No ja sitten ollaankin tässä kävelymatkalla. Tässä on 1.5 kilometriä nyt tänne työpaikalle kävelle tästä maskotiasemalta, mikä on tämä lähimmäinen asema. Ei ole lähimmäinen, vaan toiseksi lähimmäinen asema. Sitten jos menisin suoraan domestic airportille, niin sinne pitää aina $15 maksaa semmoista sisäänpäsyn maksua. Niin se olisi siinä ihan työpaikan vieressä, mutta minä olen aina kävellyt täältä, koska säästää joku $40 viikossa, jos ei mene suoraan sinne, vaan kävelee tästä. Ja jalat sinä virkistyy tässä samalla aamulla kivasti, niin eihän tässä mikään homma ole sinne. Joo. Tässä oli junassa äsken semmonen mielenkiintoinen, kun oli tyhjä juna ja ainoastaan yksi tyyppi oli meikän lisäksi ja sillä oli se Tourette-syndrooma, niin sitten kun siinä kameraa koti ottaa esille ja kaikkea, niin sit se aina huuteli, että oh, camera down, oi, ja kaikkea epämääräisiä äänellyksiä teki, mutta eihän ne sille mitään mahaa, mutta kyllä se on aina vähän semmonen jännittävä juttu, kun joku on siellä
Joo. Me ollaankin kohta tuossa lentokentällä jo, niin siellä meillä ei hirveesti kuvaa tässä, eikä saa muutenkaan kertoa hirveesti mitään informaatiota, mitä me tehdään siellä ja vastaava, koska siitä saattaa saada isot sakot. Mutta semmoisen jutun voin kyllä kertoa, että on meillä hirveän hyvän näköisiä eukkoja siellä töissä. Minä aina aamulla sanon niille, että moi! Sitten ne sanoo, että hai! Sitten minä menkin töihin saman tien karkkuun äkkiä juokseen, koska eihän semmoisten hyvän näköisten eukkojen kanssa hirveesti jaksa jutella pitempään. Siitähän saattaa tota juttu alkaa luistaa enemmänkin. Juu. No niin, se oli sitten siihen taputeltu. Olipa kerrassa helppo päivä. Se on pääsiäinen nyt. Tässä onkin nyt torstaista ensi tiistaihin asti loma. Mitähän sitä keksis? Ja kyllähän te minut tunnette, niin alan kyllä juomaan vettä. Tää duunipaikka on kyllä ollut semmonen, jossa omat vahvuudet tulee kyllä hyvin esiin, että justiin tuossa sain pomolta aikamoista kehut. Esim. Mulla olisi ollut oikeasti kahteen asti duunia, niin kävin sitten sanoa, kun siinä ei ollut mitään tekemistä meikälle, niin sanoin sitten, että olisiko mitään ideaa, jos meikä klokkaa tuossa 12 aikaa pihalle ja lähden ryyppäämään, niin sehän sanoi, että justiin noin, että ilman muuta, jos tuota tahot lähtee, niin lähden vaan, että kyllä arvostaa. Ja sanoi, että oli paljon, ovat puhuneet tuolla, että kyllä se Ilari on semmonen trukkikuski, että oksat pois. On tullut paljon muutenkin kehua kaikilta noista rekkakuskeilta ja kaikki. Joo, että jätkä on kyllä eka nopein rukkikuski, että yleensä on kestää niin säätänän kauan, mutta jätkä on kyllä hyvä, että ei kauan varmaan kestä, että oot tuossa pomon paikalla, että joo. No joo, mutta anyway, mulla on vähän semmonenkin tilanne tässä päällä, että vaikka toi on hyvä duuni, niin meikö silti niin rahaa ahne ja rahan perässä enemmän. Tuossa että saa kyllä ihan hyvin palkkaa, mutta ei saa hirveesti tunteja, 30-40 tuntia viikossa. Vähän alle tonni dollaria tulee viikko, mutta sitten kun sähkömiehenä täällä tienaa niin pöljästi ja saisi kuin 60 tuntia tehdä ensin viikossa, niin siitä olisi sanotaanko rahallisesti oksat pois sen jälkeen. Niin meikö nyt tässä etsinyt sähkäriduuneja. Ajattelin itse justi soittaa, vaikka nyt tulee vähän paha mieli, koska ne on kaikki koulutus on muut mulle pitänyt ja sitten meikö vaan vaihtaa paikkaa noin vaan, mutta vihreä mies valloittaa. Punainen mies. Ei ritaria pysäytä. Jumalauta, ku on hieno sää. Häh? Aivan upea keli. Huh. Ja sitten ei muuta kuin tervetuloa meidän Humbleen hostelliin. Täällä on meikon viimeisen kuukauden päivä tässä pedissä ollut. Tässä on meikän kaappitila. Täällä on No ei se ole kyllä hirveän järjestyksellinen. Joo, täältä löytyy meikän salituotteet. Ihan helvetin kova pre-workoutti. Voi sanoa, että tätä kohta lähdetään salille vetää vähän punttia ja tuolla kyllä, jos ei tuolla punainen nouse, niin sitten on kyllä miehessä vika, voin sanoa, että semmoista tavaraa. Oksat punttia. Tänä aamuna mietin, että mistähän meikällä on tullut 3 pyyhettä. 1, 2, 3. Mutta ei se nyt silleen haittaa mua. Niin. Vapaa mies, huhhuh. Työvaatteet vaihto. Lähinpä suoraan tuosta salille kuule. Tuomesta tuossa, base. Tuo se paikka, mistä ne kikkas meikät pihalle. Ihan turhaa, sen takia, että vähän koti. Ne on vielä meikälle velkaa. $200 Koitin uhata niitä poliiseilla lakijutuilla, mutta ne ei vaan vastannut takaisin enää missään vaiheessa. Mutta semmoista se elämän välillä on. Välillä sitä häviää ja välillä voittaa. Nyt meikä lähtee tuonne salille koittaa. Tässä on meikä sali. Crunch. Joku
pois ottanut huomata ja meidän vahva viiksipeli. Tosi vahva. Mulla aina salin jälkeen, varsinkin jos on hyvä keli tai jos aurinko vaan paistaa, niin aina tapana tullut tähän Hyde Parkiin vähän loikoilee. Mä palautuu tosta tiukasta hauissetistä. En mä salilla muuta kuin hauista ja penkkiä tee. Ja ne kaksi tärkeintä liikettä, mistä meikä nauttii ja niin edelleen. Mutta joo, tänne meikä aina tulee tuota palautumaan. Tehän siis kessun. Palautuskessu. Kyllä vain. Muuten vetää palkkaria, mutta meikä vetää kessu. Se on hullu jätkä. Hullu jätkä. Tupakki se on hyvä. Mä ei paho. Ja noin se on suoraan Marlboron tehtaalta tupakki väännetty. Jumalauta, kun on muuta lämmin aurinko, voi kertoa. Tuolla on nyt Westfieldin torni. Se on Sydneyn korkein rakennus. Jotain 350 metriä. Tämä se on sitä elämää. Jos tämä ei ole elämä, niin mikä sitten on elämä? No en tiedä todellakaan, mutta tämä on kyllä aika lähellä sitä elämää oloa. En ottanut näyttääkään, minkälainen tupakkamaisteri mekä on. Joo. Hyvä, ei paho. Jos tässä pikku brunaa ottais päälle, niin nukkuis tässä vaikka semmosen tunteroisin. Heräisi, niin kattoo, miten se väri on tarttu. Menin kusetta hommaseni pahasti tossa. Melkein tunteroinen meni kuitenkin tossa puistossa. Ja eikä anabolinen ikkuna on sulkeutumassa puolen tunnin sisään, niin pitää nopeasti lähteä syömään, ettei tota ihan meidän hukkaan koko salihomma. Onneksi meikä on semi nopea liikkuu, että on vielä ruoka valmiina. Ja mitä tää nyt on? Joo. Mut tosissaan mulla on ruoka valmiina. 95% protskuu pelkästään. Ja loput rasvaa. Tää on kaikki kiinalaiset täällä. Vai steroideja? Hei, hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Moni varmaan saattaa heti äkkiä luulla, että näin lihaksikasi jätkä, niin varmasti käyttää jotain steroideja, mutta pakko sanoa, että kyllä tää on niinku ihan vaan tuota luomua. Voi sanoa, että tätä... Kovaa työtä ja luomua. Semmosta tavarat. Oksat po... Tämä temppeli. Juu. Vittu mikä siima. Rimppukin. Ihan vitu sinisiä ovia. Vitu sininen käytö. Haisee hyvin. Tyhjää. Tyhjää, tosi tyhjää. Mäkkälä tyhjää. Tyhjää. Joo, lähdetään syömään. Joo, ei. Kyllä nyt täytyy ruveta mennä nukkumaan.
sen verran tiukka. Tiukka setti oli. Ei muuta kuin hyvää yötä. Meikästä tuli ihan naatti tuon salin jälkeen. Kyllä sen verran pahasti tuli punttia nostettua, mutta nyt meikä lähtee kaljalle sitten tuohon yhden Oskarin kanssa tähän paikkaan näin. Katsotaan mitä siellä näkyy sitten. Tämmönen kuva. Kips. No kyllä se tällä lähtee, joo. Löyttiin tämmönen mesta. Se on niinku meidän oma parvi täällä niinku tämmönen. Helvetin hyvä. Täältä voi tsiikailla tiiralla ihmisiä. Mulla käy aina tälleen, että kun me alkaa kuvaa vlogia, niin sitten se päättyy siihen, kun on alkanut juomaan. Ja sitten että no joo, tässä on nyt semmonen homma, että lähdetäänkin tuonne Shark Barin pelaa vähän bilistä ja ottaa vähän lisää olutta, niin tota hyvästi. Sku. Bro. Are you coming to Shark Hotel? To the Shark Hotel, right yeah. Now. Right now. Us. Come on. Right now. Can you give me some food right now from the suitcase? Did you hide some food here? Because man, I have to eat something right now. No. Tell me you have still chocolate. I have some food for you in Shark Hotel. Free drinks in the Shark Hotel? Yeah. Ah, scoop. I have to pack all my stuff. Are you leaving? For the weekend only. Are you here on Sunday? This is the end of the 32 room. So you're not here on Sunday? Tiedättekö mitä just tapahtui? Meikä oli tuolla äsken tuolla baarissa, ne oli siellä tanssimassa lujasti ja sitten tein sellaisen käsille sen tempun ja sitten ne vaan heitti meidät pihalle sieltä. Sen takia ne sinä saatat rikkoa niskasi, kun sä teet tuon. Sitten meikä oli silleen, että ette tee perässä, ette tee osaa. Se ei tehnyt perässä, eikä osannut tehdä. Ja silti heitti meidät pihalle. Niin periaatteessa meikä voitti tämän kilpailun silleen niin kuin tietyllä tavalla, omasta mielestä, vai miten? What do you think? Did I win this fight? You won the fight, bro. I think I've won the fight. Yeah. You fight? You're the big winner. Yeah.